peukuta tää video, jossa toivot, että me maistetaan enemmän pahoja makuja. Ja tilaa meidän kanava. Tää on okei, kun... Ah, okei. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt te... me tehdään Bean Boozled haaste. Mimi Osaka. Et me ollaan ennen tehty vaan se iso, mut nyt me kokeillaan tehdä tätä pieniä. Tässä on eri makuikin kuin siinä isossa. Mut nyt mennään videoon. Nyt mennään. Nyt avataan. Yay. Katsotaan minkälainen tää on. Toi on niin mini! Kattokaa, tää on ihan käden kokonen. Wow. Tosi siistiä. Kattokaa, tää on tällainen minipussi. Wow. Me just kaadettiin noin tuonne sisälle ja oi kun ne haisee pahalta. Siis mä haistan tänne asti ton lemon. Eiks tää haisekin tossa? Nyt mennään. Mä sain tutti frutti tai haisevat sukat. Okei, tutti frutti on tosi hyvä. Jos et saa. Haisevat sukat on aika paha. Joo. Okei, mä valitsen jomman kumman näistä tuttifruteista. Mä otan NYT. Okei, ota. Tuon. Ja kun muuten säännöt on, että sitä ei saa haistaa. Pitää vaan syödä. Ja meillä on tässä paperit ja vettä, jos tarvitsee. Okei, hyvä. Kun pystyt siihen. NYT. Nyt. Jääks joku juttu laittaa sulle? Joo. Niin paha, mutta tämä maku on kyllä hyvä. Miten? No. Miten voi olla? Tämä haisi oikeasti. Nyt on mun vuoro ja mua jännittää tosi paljon. Mä toivon, että mä oon yhtä lahikas kuin Elkku. Mutta meidän viimeisessä Bean Boozled haasteessa niin Elkku oli paljon lahjakkaampi kuin mä. Mut kyllä mä pystyn tähän. Lahjakkaampi. Jälkimaku maistuu haiseviltä sukia. N, yhteen, nyt. Mikä se on? Se on persikka tai oksennus. Voi ei! Okei, no se on tää. Mä laitan nyt tohon 2. Nyt valitaan. Noi näyttää niin samalta. Kumpikohan näistä kahdesta näyttää pahemmalta? Koska yleensä se on aina se, kumpi näyttää pahemmalta. Kumpi näyttää pahemmalta? Sen mä valitsen sulle. Ei. Mä otan tän! Okei. Laitan teput. Okei, koko juttu sun. Persikko vai oksennus? Persikko. Eka kierroksella me molemmat oltiin onnekkaita ja saatiin hyvät. Okei, sitten Unohda. Seuraava kierros. Tää on okei kun... Okei. Okei, eli mulla on nyt 1 piste, Sofia Niela, sussi teikin suppiin saanut valitettavasti pistettä, mutta... Nyt taas on mun vuoro. Niin, mitenköhän mä saan? Okei. Jos mä saisin sen mustan, niin se olisi joko lakritsi tai haisun ääränsä, se olisi ne molemmat olisi mulle paloja. Okei, hyvä kun... Mikä tää on? Oi ei, sä sait päärynä tai räkä. Joo, päärynä tai räkä. Jee, tästä tulee mielenkiintoista. Niin tulee. Okei. Okay. Okay. Tässä on 2 päärynää tai räkää. Kummankohan mä otan? Mä otan vaikka tämän. Hyvä Elkku, sä pystyt siihen. En kykkää. Okei, eli aiotko sä? Mä pystyn ihan hirveällä. Okei, eli sylkäiseksi. Okei, toi on niin paha, että mä pystyn sanoinko vain. Okei, mä en halua saada räkää. Mä haluun lakritsi tai toi. Tai mikko ei räkää maistuu. Mä en oo koskaan maistanut räkää, en mä tiedä. Mut okei, otan kun mä laitan. Mä toivon, että mä saan lakritsiin tai haisunäärän, koska mä haluun lakritsiin. Tai haisunäärän. Tosi lähellä. Sä sait. Ei. Sofin vaihtoehdot on
mansikkabanaanismoothien tai kuollut kalaa. Voi ei, siis siinä meidän viimeisessä Bean Boozle haasteesta mä sain sen kuolleen kalan ja hyi, että kun se oli paha, se oli maailman pahin juttu. Okei, okay, no nyt se näyttää. Siinä on, okei, okay, tässä on joo, no, yksi. Joo, noin kaksi. Ja tässä on yksi, okei. Okay. Noin. Noin. Tää näyttää pahemmalta, tämä tältä. Okei. Mä pystyn tähän, Sofia. Nialase se niin, mulla on yksi piste, Simalta seis. Okei, okay, itse. Sä kovittu, kovittu. Et sä et pystynyt niinku syömään yhtä vähän. Eikö oikeesti hyi, että toi, mä oikeesti, jos te olette joskus testannut Bean Boozle haastetta ja te olette saaneet kuolleen kalan tai mansikka banaani smoothien, ja jos te olette just saaneet sen kuolleen kalan, niin te ymmärrätte, että se on ihan sairaan pahaa. Okei, okay. Mutta mä nyt on taas mun vuoro, katsotaan, että minkä mä saan. Oh, synttärikakku! Tai likainen astianpesukone. Nice, okei. Okay. Ja tää on siis niinku kaikista uusin. Tää on ihan uutuus tässä Bean Boozled haasteessa. Mäkin toivon, että mä saan sen, koska synttärikakku, eikö se kuulosta hyvältä? No, tää on yksi. Ja. Hyvä, kun sä pistät siihen. Tää toinen. On toi jokainen. Kumman satat? On tää, missä on enemmän näitä tilkkuja. Mä tiedän. Hyvä, kun sä pystyt siihen. Oho. Joko on sun syntymäpäivät, tai sitten sä laitat astioita. Koneeseen. Okei, hyvä alku. Toi epäkohtelias näyttää ruokaa. Oho. Se tippu taas. Hyi, okei. Se on lukin yötiedon. Okei, mä perun mun puhun, että toi on kaikista pahinnoista. Mä en tiedä yhtään mistä niillä on se, nää on jotenkin ekstra pahoja. Niin oikeesti, Bean Boozleit, mä en tiedä yhtään miten ne tekee ne. Niinku oikeesti, te teette nää ihan sairaan pahoiksi, jos te teette niitä pahoja makoja. Siis oikeesti, wow. Mut just siksi se on hauskaa. Mä sain lakritsin! Tai haisu väärän suihkauksen. Okei, okay, niitä on aika paljon täällä. Ne näyttää ihan samalta. Okei, okay, katsotaan. Ai niin, katsotaan tää yksi, minkä. Mitä sä tuntuu? Nytten mä katson, kumpi näistä näyttää pahemmalta, koska se on aina se hyvä. Okei. Okay. Pidän katsoa tosi tarkkaan. Muista ei saa haistaa. En mä haista, mä katson. Tänä! Okei. Okay. Tämä se on! Haisee. Niin mä tiedän, että tää on oikeesti lemmaa ensikö paljon. Koko juttu, koko juttu, koko juttu. Kumpi se on? Onks se lakritsi vai ihan? Okei. Okay. Kumpi se on? Haisoläätä vai? Joo! Haisoläätä. Mä en tiedä miksi, mut toi maistuu tuolta haisoläätältä. Ja siinä kun oli se Minion Jelly Beansi, niin sieltä Minion Fightilta yhdessä. Okei, okay, eli toi on varmaan aika paha. Meiltä puuttuu kookos tai pilaantunut maito. Ja sit meiltä puuttuu suklaa, vanukas tai koiran ruoka. Ja meillä on vielä yksi, joka puuttuu. Meillä on tää... grillillä paistettu vahtis tai kuollut etäkkä. Joo. Jai! Okay. Elkku, miten me saa? Hyvä Elkku, saa joku hyvä! Mä sain kookoksen tai pilaantuneen maidon. Okei, okay, katsotaan, että... Ota kaksi laurista. Hyvä alku. Sä okay. Pystyt tähän. Nytten valit. Iini, miini, maini, mä otan tän. Täältä tää nyt näyttää. Hyvä alku, sä pystyt siihen. Sä varmaan miettiä, miten näin joku pieni, miten näin pieni asia voi maistua, niin pahalta se oikeesti maistuu. Miksi se oikeesti maistuu tosi pahalta? Muuten, tiesittekö te, että pikkunohkoset on paljon pahempia kuin isot nohkoset? Koska siihen pieneen vähän niinku mahtuu enemmän, tai siinä on niinku se koko juttu, koska se on niin pieni, mutta sit isossa
Se levittää. Joten sama vähän niin kuin näissä jellipinseissä. Mä en vielä purastu. Mä haluan purastaa, mä saan voi. Siis joka kerta on pahempaa ja pahempaa. Oi ei. Wow. Kerran, kun meillä oli koulussa äikäntunnilla sellainen vähän niinku ympään liittyvä toi niinku koe, niinku sellainen iso koe, mutta sillä me testattiin kaikki eri juttuja ja mentiin niinku katsoa, että kelluuks jotkut asiat. Ja sitten yksi niistä asioista oli maitopurkki. Ja mä en tiedä miksi, mutta mä haistoin sitä. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte. Okei, tää oli aika ällön video, mutta silti tää oli kyllä tosi kiva. Ja tekin voitte kokeilla tällaista teidän kavereiden kanssa tällaista Bean-Boozled-haasteet. Tää on tosi kiva haaste! Mut kiitti, joka katsoit tän videon. Ja toivota tää video, jos tykkäsit, ja tilaa meidän kanavaa. Ja sitten on vielä tilanne ja kerro sun kaikille kavereille. Seuraa meitä Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!